Jaha, lauantakki-illat. Otan mockingbirdiä, niin lonkero, tämä on isokallan panion kanssa. Ja sitten vähän korttia tai postia tuossa luetaan yksi. Ohoja. Tänne olisi aika vauhikas päivä loppu. Siivoja tuli jo heti uomusta. Sitten vaihan sen ponssen venttiilin korjasiin. Kun siivoijat lähti sitten, rupesin hakkoamaan puita konnalla, minä, porukalla. Ja nyt on vielä iltaisella, niin koneemman tuli nyt ensimmäisen kuorman kanssa puita. Traktorilla. Pois. Minun hakkoamia ponssalla tekemiä puita niin kävivät pois. Otetaanpas mokkin pöötiä. Laitetaan kortti. 29.4.2020. No onpa aikakaavan viipi. 29.4. Kuukauden melkein kevimmin. No eipä hellas, tämä on tullut tuolta ulkomailta. Suopi lukke, noin 25 astetta. On terve vuonna. Edellinen matkamme oli Afrikkaan, josta lähetimme kortin pari vuotta sitten. Nyt ollaan Kreikassa Roodoksella. Turistikausi on juuli alulla. Kovasti odottavat vilkasta kesää, kun turismi on todella iso työllistäjä. Pääsimme ortodoksien pääsiäisjuhlaan, mutta vetäydymme kohteellisesti takaa vasempaan, kun pöytään alkoi tulla lampaan suolia. Terve Jukka ja Sari Pieksämäeltä. Tuo kuukauden ollut kortti reissussa. Eikä nyt ole sen eteenpäin ole kuin Kyprokselta, Kreikasta. En tiedä, onko se sotatoimialueen läpi tullut. No vien sen takia niin vietä hirveästi aikaa. On kissoja, siellä on niitä kulkukissoja. Kissan ketaaleita on paljon Kreikassa, ne on lämminhän sillä on. Varmasti on hilulaitiakki. Muru on tuossa tuolissa. Niin misu on vielä rappu sillä oottelua. Kun isä käy saunassa, niin sitten pääsee kissa pötköttämään sauna porukalla. Joo. Semmoinen päivä oli tämä päivä. Kiitoksia kortista ja hyvää kesää. Kun on kesä alkaa tästä kunnolla, niin hyvää kesän jatkoa. Kesse Pieksämäen suuntaan, pieksämäkeläisille ja Jarille ja Jukalle ja Sarille Pieksämäelle. Joo. Terve puu. Tää pari kappaletta tähän popcorniin. Kohta, porukalta. Hirvetä hoppa. Joo. Vielä lähtekö muru vielä kahtelemaan hiiruvaajia? Älä ennen lähde pitkälle. Ja se on lauantai-iltana hiilulaajia. Ihan hyvä on tämäkin. No iso kalampani. Tää kahto hakkonko huomenna.
ehkä arvelin, että hän saattaa iltapuolella käydä niitä puita lisseen ajamassa. Sillä on ehkä 3-4 kuormua saattaa olla Konemanin kärillistä, niin nyt on tehty tuolla. Joo. Eihän seisi, tepää seisi. Ei kun lavantakki illaksi.